Mun pääpelimuoto on limitti Texas Heads Up. Ja mä pelaisin mieluiten ehkä 20-40, mutta mä pelaan ehkä tällä hetkellä enimmäkseen 15-30, koska sitä peliä enemmän saatavilla ja vastustajat, outoa kyllä, on astetta heikompia löyhentikin matalammalla tasolla. Limittipeli on paljon paremmin tutkittavissa. Ei jää sellaista musta tuntuu selittelyvaraa niin paljon kuin no-limitissä, koska niin kuin erilaisilla tekoälyillä ja jopa puhtalla laskentomatematiikalla voidaan löytää limittipelistä enemmän absoluuttisen oikeita tai vääriä ratkaisuja kuin pottiomaasta tai no-limitistä. Ja sen takia niin kuin se peli on enemmän tutkittavissa ja virhe osoitettavissa virheeksi. Mutta ehkä vielä tärkeämpi syy on se, että limittipeli on myös oppimisväline, ja sitten no-limittiin ja jopa omahaan niin hyödyllinen sen takia, että niin kun erilaisia pokeriteoreettisia päätöksiä joutuu ja pääsee tekemään limitissä niin paljon enemmän. Jos ajattelet esimerkiksi tiukkaa 9 miehen turnaus no-limit-pöytää, niin siinä tulee erittäin vähän river-päätöksiä, ja sen sijaan, jos joku pelaa kahden hengen limitti Texasia ja näkee flopeista 85% ja menee riveriin 70%, niin tulee todella paljon river-päätöksiä ja kohtaa tunnissa 10 erittäin inhottavaa vastustajan niin kuin turn check-reissua tai reissiä ja näin poispäin, että niin kuin mun kaltainen ihminen, jolla on pokeriin kovin rajallinen aika käytettävissä, mulla on hyvin paljon pokerin ulkopuolista elämää ja myös pelien ulkopuolista elämää, niin silloin mun täytyy käyttää se aika johonkin, missä mä oikeasti teen päätöksiä ja opin, eikä niin, että mä istun ja katselen, kun muut miettii 2 minuuttia ja huudetaan taimia. Tämä kuvaa tätä mun niin kuin lähestymistapaa tähän peliin. Tässä on enemmänkin tieteellistä mielenkiintoa kuin varsinaista rahantekohalukkuutta. Mutta tämmöinen pelaaja, mikä musta oli niin kuin hyvin paremman puoleinen kaksi pelaaja, niin mä oon pelannut 1200 jakoa tätä ihmistä vastaan. Ja mulla on tässä Pocket Tracker tuota sprintissä, niin sekä omat lukemani hänestä että sitten niin kuin tästä kyseisestä vastustajasta, ja niin kun mä oon tehnyt 0,15 big bettiä per käsi parassa jaossa, niin se on merkityksetöntä näin lyhyessä otoksessa, mutta se, että mitkä se ihmisen aggressioluvut on, paljon se foldaa perin eri vaiheissa, kuinka paljon se check-reissaa, missä se foldaa, tämä informaatio sitten siihen perin aikana niin kun tehtyihin muistiinpanoihin, minkä tyyppisiä käsiä tapahtuu, ja yksittäisten jakojen katsominen tämän jälkeen, niin, ja sitten tietysti oman käyttäytymisen peilaaminen tähän käyttäytymiseen ja siitä johdettavat peliteoreetiset NAS-tasapainot ja muut, niin ne on niinku niitä asioita, mitkä on oikeasti mielenkiintoisia, ja minkä takia mä uskon, että mä tuun joskus ihan hyvin toteuttaa sen tavoitteen olla voittamassa 100-200 käteispelaaja. Pystyisi elämään hyvin, niin kuin Limitti Texas voitollani, ja urheiluvuorolyönnissä mä oon oikeasti hyvä, ja että ei ole selittelyä, että huono pelaaja sanoisi, että tässä on paljon niin kuin onnea, mutta luultavasti monet hyvätkään pelaajat, saati harrastajat, ei tajua, kuinka suuri merkitys onnella on lyhyissä otoksissa. On lähes pelottavaa havaita, kuinka niin kuin lyhyiden otosten perusteella ihmiset tekee johtopäätöksiä, ei pelkästään omasta tai vastustajiensa tasosta, vaan ne tekee liian lyhyiden näyttöjen perusteella johtopäätöksiä myös esimerkiksi urheilujoukkueiden tasoista, pelityyleistä, vahvuuksista, heikkouksista, kotieduista. Pokerissa ne luokittelee vastustajansa vaarallisesti muutaman jaon ensin vaikutelman perusteella ja tekee sen jälkeen ehkä virheitä. En halua kuulostaa saarnamieheltä tai opettajaleikkivältä lähes 50-vuotiaalta, mutta jos niin kun tätä haastattelua joku katsoo ja Jorma Vuoksimaa mietti, mikä on niin kuin paras tavallaan positiivinen säteily, mitä mä voin katsoa, että tästä lähettä, niin se on se, että sinä, joka katsot tätä, niin tajuat
otoskoon merkityksen ja sen, että niin kuin hyvä ja huono onnen takia niin voi tapahtua ihan todella kummallisia asioita ja todella pitkään. Ja vastaavasti, jos on tutkinut asiansa ja osaa ne, niin, niin kuin voi ja kannattaa tehdä huolellisesti ja hyvin ja pitkällä tähtäimellä riippumatta siitä, mitä tapahtuu ihan äskettäin. Että täällä pelipuolella ihmisiä nostetaan ja ihmisiä kivitetään niin ihan aivan liian lyhyten näytteen perusteella. Vastaavasti tällä samalla ajattelulla niin pitää kunnioittaa riskiä myös siinä suhteessa, että vaikka olisi näyttö siitä, että pelaa voittavaa peliä, niin kannattaa edetä aika hitaasti, koska jos ja kun sinä voittaa, niin sitä rahaa kuitenkin sitten jo muutaman vuoden kuluttua, kun panostus on noussut nätisti, niin kertyy niin paljon, että niin kuin ei, ihminen tulee aika vähällä toimeen, ei kuluttaminen ole mikään itseisarvo, ja silloin olisi tavallaan typerää, kannattaa riskiä semmoisen summan voittamisesta, mitä ei halua kuluttaa.